Herra kenraali, hyvät herrat. Taistelu informaatiotilasta Ukrainan sodassa. Pari sanaa ennen kuin mennään itse tuohon asiaan. Propaganda, disinformaatio ja misinformaatio. Propaganda ei välttämättä ole valhetta, vaan se on aatteen ja opin järjestelmästä levittämistä. Disinformaatio on tarkoituksesta harhaanjohtavaa tietoa, tiedotusta, eli valehtelua. Ja sitten misinformaatio on tahallista tai tahatonta väärää informaatio. Puhutaan mä puhun pääosin disinformaatiosta, mutta tiedätte mistä on kysymys. Disinformaatio on siis tarkoituksellista harhaanjohtavaa tietoa tai tiedotusta, eli valehtelua. Ja Venäjällä on pitkä perinne. 1920-luvulla Tšeka, eli KGB-edeltäjän perustettiin tämmöinen desinformaatiotoimisto, jonka tehtävänä nimenomaan oli valehdella, eli tuottaa väärää tietoa Neuvosto-Venäjästä meille länteen. Eli venäläisillä on 100 vuoden perinne tähän hommaan. Heillä on 100 vuoden perinne tähän desinformaation levittämiseen, tämmöiseen strategisen tasan harhauttamiseen. Ja kaiken kaikkiaan tämä disinformaation levittämisen modus operandi on hyvin vähän muuttunut tässä viimeisen 100 vuoden aikana. Eli tässä on miten KGBn aikana sitä levitettiin sitä informaatiota. Tämä siis periytyy sieltä jo 20-luvulta. On KGB:llä tämmöinen A-palvelu. A-palvelu eli aktiivinen meroperiaatti, aktiiviset toimenpiteet palvelu, joka oli ihan niin kuin KGBn eliittiporukoita. Tänne haluttiin, koska tässä päästiin yhteyteen länsimaiden kanssa ja niin edelleen. Eli näillä oli tavoitteena vaikuttaa kohdemaan poliittiseen elämään ja ulkopolitiikkaa, harhauttaa vihollista ja tehdä tyhjäksi vihollisen aikeet. Ja nyt täytyy muistaa, että Putin on KGBn kasvatti, että Putin on varmaan istunut, niin kuin te istutte nyt siellä kuuntelemassa luentoa, niin Putin on ihan samalla tavalla istunut ja kuunnellut luentoa aktiivisista toimenpiteistä. Ja hän varmaan ja hänen joukkonsa noudattaa näitä edelleen. Ja tyypillistä tälle aktiiviselle toimenpiteelle on muun muassa se, että tuettiin Neuvostoliitolle myötämielisiä voimia. Siihen aikaan se oli kommunistinen puolue tai kommunistiset liikkeet eri maissa, rauhanliikkeet ja niin edelleen. Nykyään se voi olla joku muukin ääriliike, esimerkiksi oikeistoradikalismi ja niin edelleen. Ja tuetaan näitä rahallisesti, operatiivisesti ja muuten näitä myötämielisiä voimia. Ja sitten pyritään vaikuttamaan siihen kohdemaahan sillä tavalla vaikuttaa-agenttien kautta. Vaikuttaa-agentti tarkoittaa sitä, että on ihminen, jolla on korkea status jossain tietyn valtion poliittisissa rakenteissa tai liike-elämässä tai lehdistössä, ja hänen kautta työnnetään tätä disinformaatioa eteenpäin. Hän voi myöskin, ei pelkästään tuota disinformaatioa, vaan hän voi pystyä vaikuttamaan myöskin poliittisiin päätöksiin niin, että ne poliittiset päätökset, maan poliittiset päätökset on sille Neuvostoliitolle ja nykyään Venäjälle edullisia. Ja hänelle voidaan maksaa esimerkiksi konsulttipalkkioita vastaavia ikään kuin palkkioksi näistä, että hän työskentelee Neuvostoliiton ja Venäjän eteen. Ja tämä disinformaation levittäminen ja sitten sellaisten henkilöiden musta maalaaminen, jotka työskentelee niin kuin Venäjän tai Neuvostoliiton tavoitteiden vastaisesti. Eli tämä on niin kuin venäläisten pelikirjasta, aktiivisista toimenpiteistä. Tätä on tapahtunut siis KGBn aikana ja nyt FSB tekee tätä ihan samaa ja SVR. Eli tämä ei ole muuttunut oikeastaan millään tavalla. Venäjä näkee tuon informaatiokamppailun aika isona, se on siis 2 tai useamman valtion kamppailua informaatiotilassa. Eli näkee tosi isona tämän venäläiset tämän informaatiokamppailun ja sen tehtävänä on tappioiden tuottaminen informaatiojärjestelmille. Ja nämä on aika isoja tavoitteita. Poliittisten järjestelmien mullistaminen, yhteiskunnan epätasapainoon saattaminen, valtion pakottaminen tekemään vastustaan edullisia päätöksiä. Eli tämä on se refleksiivisen kontrollin teoria, mikä pätee tähän näin. Ja venäläiset näkee tämän informaatiokamppailun sillä tavalla, että se jakautuu. Tämä on tärkeää muistaa. Meillä ei tätä ymmärrystä vielä ole. Venäläisillä on tämä 100-vuotinen ymmärrys tässä. Että he näkee informaatiokamppailun niin, että siihen kuuluu tämä informaatiotekninen osa, missä on ikään kuin tämä lavetti, ja sitten siihen kuuluu tämä informaatiopsykologinen osa, mikä tarkoittaa sillä lavetilla sen informaation tuottaminen sille kohdeorganisaation, kohdemaahan, kohdehenkilöön. Ja 20-luvulla tämä lavetti oli sanomalehdet ja jotkut elokuvat, Vansarlaiva Patjomkin, sitten tuli radio, sitten tuli telkkari ja sitten tuli some. Mutta venäläisen 100 vuoden perinne pitää yhdessä tämä lavetti ja tämä levitettävä informaatio. Ja nyt kun sä esimerkiksi Suomessa kysyt, että kuka vastaa Suomessa informaatiopsykologisesta puolustuksesta, niin te saatte semmoisen lasittuneen katseen vastaukseksi. Ja kun te kysytte meiltä, että kuka vastaa meillä informaatiopsykologisen ja informaatioteknisen puolustuksen koordinoinnista, niin sitten te vasta saatte lasittuneen katseen vastaukseksi.
Ja tämä on asia, mikä meillä pitäisi laittaa kuntoon. Venäläiset on 100 vuotta edellä tässä näin. Ne on hyviä tässä. Ne on hyviä tässä, ja nyt ihan varmasti, nyt kun meillä alkaa NATO-keskustelu jyllää, niin tätä kohdistaa meihin, tätä informaatiovaikuttamista, informaatiokamppailua. Ja ne venäläiset käyttää nimenomaan hyväkseen semmoisia asioita, mitkä meillä on niin kuin pyhiä perusarvoja, sananvapaus, demokratia, avoin yhteiskunta ja niin edelleen. Et ne on meille pyhiä arvoja, mitä me puolustetaan, te kaikki olette työksenne puolustaa näitä arvoja, ne on myöskin meidän heikkouksia. Avoin yhteiskunta, voidaan levittää, saada mitä tietoa tahansa, voidaan levittää sitä mitä tietoa tahansa. Sananvapaus, kaikki saa sanoa mitä hyvänsä. Ei ole niin kuin Venäjällä, että 15 vuotta kakkua, jos on väärän sanan, vaikka sotasanan siellä, niin tulee 15 vuotta kakkua. Meillä ei ole niin. Ja niin edelleen. Ja sitten venäläisillä on tyypillisesti, ne kertoo montaa eri tarinaa, ne kertoo siellä kotimaassa eri tarinaa, ne kertoo länteen eri tarinaa, ja länteen ehkä kahtakin tarinaa niin edelleen. Ja sitten pyritään tällä venäjänkielisellä propagandalla vahvistamaan kansantukea sille johdolle koko ajan. 25 tuntia vuorokaudessa Venäjän telkkareista tulee nyt tällä hetkellä sitä, että Kiovassa on natsit vallassa ja siellä ei ole sotaa, vaan siellä on erikoisoperaatio ja niin edelleen. Ja sitten tämän taktisen totuuden käyttö. Venäläiset on äärimmäisen taitavia käyttämään taktista totuutta, mikä on suomeksi tarkoittaa valehtelua. Siis esimerkiksi se, että kun venäläiset meni Krimille silloin 2014 helmikuun lopulla, venäläiset ilmestyi sinne Krimille ja sitten Putin sanoi, että ei ne ole venäläisiä sotilaita. Kuvitelkaa Suomessa, jos suomalainen kontingentti menisi jonnekin alueelle ja sitten meidän presidentti sanoisi, että ne ei ole suomalaisia sotilaita. Niin siellä menisi takapuolet penkki ja pakit putosi kädestä, kukaan ei tekisi enää sen jälkeen mitään. Mutta venäläiset sotilaat oli ylpeitä siitä, että heidän presidentti käytti taktista totuutta. 4 päivää lännessä oltiin vähän ihmeessä, että ketä ne oikein on. Ja sitten Putin muisti, nehän olikin venäläisiä sotilaita. Ja Putin hommasi tämmöisellä taktisella totuudella 4 päivän ajanvoiton venäläiselle siellä Krimillä. Tai sitten kun nyt alkoi tuo rauhanneuvottelut Istanbulissa, kaikki oli niin kuin valmis, kaikki oli kirjoittanut nuotit siitä, että aloitamme rauhanneuvottelut siitä lähtökohdasta, että Venäjä on hyökännyt Ukrainaan, ja siitä lähdetään niin kuin purkaan sitä ongelmaa sitten. Ja kaikki istui siellä ja napotti siellä pöydän ääressä, ja mitä sanoi Lavrov ihan ensimmäisenä? Hän sanoi, että emme ole hyökänneet Ukrainaan. Kaikilla meni nuotit ihan uusiksi. Eli tämmöisen taktisen totuuden käyttö on hyvin tyypillistä venäläisille. Sillä harhautetaan vastustajaa, sillä saadaan vastustaa hämmennykseen tai sillä voitetaan aikaa. Ne on tosi hyviä tässä. Ja sitten täytyy muistaa, että informaatiosodalla on ominaista, sitä käydään joka päivä. Putin on sanonut, että Venäjä ei koskaan hävinnyt kylmää sotaa, koska kylmä sota ei ole päättynyt. Meidän toinen ongelma on se, että meillä on sota ja rauha. Venäläisillä on tässä sodan rauhan välissä 50, älkää ajatelko sitä elokuvaa nyt, 50 harmaan eri astetta, missä ne operoi äärimmäisen taitavasti. Ne operoi sen sodan kynnyksen alapuolella, artikla 5 laukaisumisen alapuolella äärimmäisen taitavasti, kyberissä, informaatioympäristössä ja niin edelleen. Joka päivä. Ne sotii meitä vastaan, koska me ollaan sodassa heidän kanssa, koska me ollaan osa Euroopan unionia, joka on asettanut heille sanktiot. Se pitää muistaa. Ja meillä on sota ja rauha. Nyt meidän valmiuslakia lähdetään avaamaan. Onneksi se rupeaa vastaamaan vähän tähän tilanteeseen. Informaatiosodan tavoite on kansallisen tarinan tuhoaminen. Tämä on Ukrainan kansallinen tarina. Itsenäinen maa näillä rajoilla haluaa Euroopan unionin, haluaa NATOon, oma kieli, oma kansa. Siellä kasakat kirjoittaa hävästyskirjettä Turkin sulttaanille ja koko Venäjä on lähtenyt liikkeelle Kiovasta. Kiovan Venäjä on siis Venäjän syntykoti ja niin edelleen. Ja tätä tarinaa, Ukrainan kansallista tarinaa Venäjä on nyt lähtenyt murtamaan hyvin voimakkaasti. Sillä tavalla, että Putinhan kirjoitti silloin viime kesänä sellaisen artikkelin, jossa kerrottiin, että venäläiset, valkovenäläiset ja ukrainalaiset ovat yksi kansa. Siis ei ole mitään Ukrainan kansaa, vaan ne on yksi kansa. Ja sitten pahat länsivallat on pyrkinyt hajottamaan tätä ykseyttä. Ja sitten puhuttiin rajoista, että jos Neuvostoliitosta lähti tämä Ukraina kävelemään, niin sen pitäisi tyytyä vuoden 1922 rajoihin, jotka on paljon pienemmät rajat kuin Ukrainan tämänhetkiset rajat. Ja sitten, että Krim valitsi itse palata Venäjän satamaan silloin 2014 niissä kansanäänestyksissä. Ja että Donbass nousi vastarintaan, koska siellä ukrainalaiset natsit riehuivat siellä alueella. Eli tämä on se, mitä Putin kirjoitti, ja Venäjä oli pakotettu menemään sinne, koska siellä tapahtui veljesmurha siellä alueella.
ja sen takia, että koska Ukrainan johto on alistunut Naton ohjaukseen, koska Ukrainassa on ulkomaisia neuvonantajia, palkkasotureita, Naton infrastruktuuria ja niin edelleen, ja koko Ukraina, niin se vihaa Venäjää. Eli lähdettiin murtamaan sitä ennen sotaa, vajaa vuosi ennen sodan hyökkäystä, lähdettiin murtamaan sitä Ukrainan kansallista tarinaa. Ja sitten kun tämä sota oli lähtenyt liikkeelle, niin ruvettiin niin kuin puhumaan vielä hurjemmin, puhuttiin denazifikaatiosta. Eli siellä oli siis nämä kaikki, mitä tämmöinen kaveri kuin Timofei Sergeitsev puhui, niin hänellä on varmaan valtion johdon hyväksyntä. Hän puhui siis, että mitä Ukrainalle pitää tehdä. Ja kun lukee näitä, niin nämä antaa, niin kun mietitään, mitä esimerkiksi Butšassa tapahtui, niin nämä antaa niin kuin perusteet sille, että venäläisillä oli oikeus käyttää väkivaltaa sillä tavalla, kun on käyttänyt. Eli idea on siis se, että koko Ukrainan kansa on natseja. Että siellä ei voi erotella niin kuin hyviä ja pahoja ukrainalaisia, vaan kaikki ukrainalaiset ovat natseja. Ja ei ole niin kuin, että hyvä kansa, paha hallinto, vaan kaikki on pahoja siellä. Ja nämä aseisiin tarttuneet natsit pitää tuhota. Eli tämä natsitarina on nyt sitä, millä murretaan sitä Ukrainan kansallista tarinaa. Ja siellä on ideana, että kun Ukraina on vallattu, totaalinen lustraatio, totaalinen uudelleenkasvatusohjelma. Tapetaan täysin se kansallinen tarina sieltä. Ja sitten sanottiin vielä, että mitä ei sovella liberaaleja lähestymistapoja, mikä siis tarkoittaa, että ihmiset tapetaan tai laitetaan leireille ja lustraatio. Ja sitten sotasyyllisyystuomio. Eli aika kovaa tekstiä tällä hetkellä kerrotaan niin kuin Venäjällä tähän Ukrainan suuntaan. Ja käytetään tämmöistä ukronatsismi, on hitleriläisen natsismin kevyt versio. Siis ne puhuu ihan oikeasti tämmöisiä juttuja. Eli pyritään tuhoamaan se kansallinen tarina ja sitä, että länsivallat on siellä nimenomaan siellä takana. Ja sitten, että Malarassia, eli toi Asovanmeren ranta, ja sitten toi Novorossia, tai siis Malarassia, eli toi Donbassin alue isona, ja sitten Novorossia, eli toi Asovanmeren rannikko, niin niistä tulee kansantasavaltoja, ja sitten tuosta lopusta muodostaa tämmöinen puolueeton Ukrainan katolinen tasavalta, joka on 25 vuotta Venäjän kontrollissa. Eli niin ajatuksena niin murtaa täysin se Ukrainan kansallinen tarina. Ja sitten osana sitä on tietysti tämä passittaminen, eli jaetaan tätä Venäjän passeja ihmisille. Venäjän informaatio-operaatio on tyypillistä, että harhautetaan, petetään, käyttäydytään niin oikea media, hyödynnetään haavoittuvuuksia, mistä mä puhuinkin jo, eli meidän mielipiteen ilmaisun vapauttaa, avointa sosiaalista mediaa ja siihen, että me uskotaan tiedotusvälineisiin. Ja sitten rikotaan sääntöjä, trollataan, valehdellaan ja niin edelleen. Tämä on hyvin tyypillistä. Tämä on KGB-FSB:n pelikirjasta, informaatiosodan pelikirjasta nämä jutut. Tässä on esimerkki siitä, noin kuukausi sitten muistaakseni niin ilmestyi nettiin video, missä Zelenski käski laskea aseet. Siis tämä on deepfake-video, minkä oli venäläiset tuottanut, ja tämä tuli nettiin ja onneksi tämä nyt ei mennyt läpi sitten, ne tajusivat, että eihän Zelenski varmaankaan käske meitä laskemaan aseita. Mutta joka tapauksessa niin venäläiset pystyivät tuottamaan tämmöisen feikki-videon sinne someen. Ja tässä on esimerkki, tämä on Valko-Venäjältä. Tässä on valko-venäläinen tämmöinen aktivisti, joka on siis vastamielenosoituksesta, joka kertoo, että hän on pro-Lukasenko ja pro-Valko-Venäjä ja natsit ja länsi täällä yrittää sekoittaa Valko-Venäjän asioita, mutta me valko-venäläiset olemme urheita ja taistelemme heitä vastaan. Ja sitten löytyikin, että tämä onkin itse asiassa venäläinen poliitikko tämä kaveri. Eli tämä on hyvin tyypillistä tämä toiminta, tämmöinen toiminta heillä. Eli valehtelu, naamioidutaan eri henkilöksi kuollaan ja niin edelleen. Ja tämä on se Kremlin narratiivi, mitä Kremli puhuu tällä hetkellä. Eli Venäjä on piirretty linnake, se on jatkuvassa sodassa lännen kanssa ja vihollinen on porteilla ja vihollinen sisäpuolella jo. Nemtsov muun muassa pääsi hengestään sen takia, kun hän oli vihollinen, joka oli sisäpuolella. Ja sitten valehdella. Tässä on kuva venäläistä tyypillistä uutislähetyksestä ja tuolla näkyy noin Yhdysvaltojen biolaboratoriot, missä kehitellään sellaista, tämä oli hieno juttu, sellaista bioasetta, joka on etnisesti valikoiva. Eli se pystyy valikoimaan, sellainen bioase, joka pystyy valikoimaan ainoastaan raskaana olevia venäläisiä naisia. Aivan loistava vehje. En usko kyllä, että toimii, koska flunssaakaan ei pystytä parantamaan, niin saatiin se tämmöisiä. Mutta joka tapauksessa tämmöistä työtä työnnetään 25 tuntia vuorokaudessa Venäjän telkkarista, työnnetään tämmöistä näin.
Ja sitten tämä lainsäädäntö. Venäjä on tämmöinen rule by. Jos me ollaan rule of law, eli oikeusvaltio, niin Venäjä on rule by law, mikä tarkoittaa, että sielläkin on lait, mutta niiden laitten tehtävä on pelkästään pitää se johtohallissa, se kleptokratinen, autokratinen johto vallassa ja kontrolloida sitä väestöä. Tässä on yksi esimerkki siitä. Maaliskuussa tuli tämmöinen laki, mikä kieltää valheellisen tiedon levittämisen maan asevoimista. Mä en tiedä, kuka määrittelee valheellisen lain tai valheellisen tiedon, mutta tässä tämä viisaus onkin tämän lain viisaus, koska mikä tahansa tieto, mitä tahansa sä sanot, niin voidaan tuomita valheelliseksi tiedoksi ja kolahtaa 15 vuotta kakkua. Sen takia nämä kaikki suurimmat tiedotusvälineet on lopettanut toimintansa siellä. Ja sitten tämä laajennettiin koskemaan myöskin kaartia ja hätäministeriöä ja suurlähetystöjä ja niin edelleen. Tätä ne pelkää, että ihmisille tulee oikea tieto siitä, että mitä siellä Ukrainassa oikeasti tapahtuu. Nythän jonkin verran ihmiset siellä kieltäydytään. Tässä on passi, sotilaspassi, missä on leima. Siis niillä on olemassa jo leima, missä kerrotaan, että tämä henkilö on kieltäytynyt täyttämästä tätä velvollisuuttaan osallistua tähän sotilaiseen operaatioon. Eli tämä, että niillä on olemassa tämmöinen leima, niin kertoo jo sitä, että ilmeisesti tämä kieltäytyminen on aika laajaa, koska tätä ei ole kirjoittu näin vapisella kädellä, vaan tämä on lyöty leimana. Tosi venäläiset rakastaa kyllä leimoja, mutta joka tapauksessa tämäkin voi kertoa siitä, että tämä on ilmiö jo Venäjällä tämä kieltäytyminen, koska heitä löytyy leima, mikä lyödään passiin, että kaveri on kieltäytynyt. Tätähän ne pelkää ennen kaikkea, että tämä demokratia leviää sinne Venäjälle, koska se kleptokraattinen järjestelmä perustuu siihen, että kun sä oot vallassa, niin sä voit varastaa tietyn määrän, riippuen kuinka korkealla sä oot järjestelmässä, sä voit varastaa aina sen oman asemasi verran valtion rahoja. Ja ne pelkää sitä, että tulee systeemi, että 4 vuoden välein valitaan uusi johto ja ne vanhat lähtee pois ja sä menetätkin sen paikkaan, missä sä voit varastaa tai sahata valtion rahoja. Tätä ne pelkää. Ja nythän Venäjä on kovasti muokannut sitä informaatiotilaa. Kaikki nämä tämmöiset demokraattiset radio, televisio, noi firmat ja lehdet on sulkenut Moskvi, Dost ja Novaya Gazeta, ne on sulkenut itse oman toimintansa, koska ne pelkää sitä, että jos ne sanoo jotain, niin ne voidaan laittaa poseen 15 vuodeksi ne toimittajat. Ne on laittanut itse nämä konttorissa kiinni. BBC ja CNN on lähtenyt Venäjältä. Facebook, Instagram suljettu. Tämä on nyt se, mikä siellä pyörii tällä hetkellä. Eli siellä on nämä venäläiset kanavat, jotka työntää 25-26 tuntia vuorokaudessa sitä biolaboratoriojuttuja, ja että natsit on vallassa ja niin edelleen. Niin edelleen. Ihan kamalaa katsoa tuota Venäjän telkkari tällä hetkellä. Ja Roskomnadzor, eli tämmöinen viestintävirasto, pyrkii katkomaan noita VPN-yhteyksiä niin, että venäläiset ei pääse siihen oikeaan informaatioon. Siellä käydään tällä hetkellä tämmöistä VPN vastaan Roskomnadzor-sotaa kovasti siellä Venäjällä. Eli venäläisten homma perustuu siihen, että valhe, joka kerrotaan riittävän usein, muuttuu todeksi. Näin sanoo Lenin, näin sanoo Goebbels. Eli 25-26 tuntia vuorossa, kun kerrotaan, että ukrainalaiset on natseja, niin ne venäläiset alkaa uskoa siihen. Venäjällähän on monta totuutta. Siellä on kadun totuus, siellä on keittiötotuus ja siellä on virallinen totuus. Ja me ei tiedetä, mikä se keittiötotuus on. Kadullahan 83% kannattaa Putinia, mutta se on tietysti aika viisasta. Jos pysäytään kadulla ja kysytään, että kannatatko Putinia, niin aika viisasta sanoa, että joo. Koska siihen voisi käydä muuten hassusti, mutta pitäisi päästä sinne keittiöön kysymään, että mikä on se kannatus. Mutta joka tapauksessa niin siellä se kannatus, Putinin kannatus on yllättävän suurta. Tässä on esimerkki tästä informaatiotilan hallinnasta. Venäläiset on aika kömpelöitä, niillä on tämmöisiä, tämä on Berliinistä tämä patsas alun perin, vapauttajan patsas, ja sitten siellä on stansattu vaan toi Naikin merkki tai toi Zorron merkki. Ne käy tämmöistä propagandaa, ja sitten niillä on tämmöisiä, nämä videot on tämmöisiä väsyneitä, Veljeni on laskuvarijääkäri, 4 mimmiä tiukoissa paidossa laulaa, että Veljeni on laskuvarijääkäri lauluja, itse on laskuvarijääkäri ja arvostan laskuvarijääkäreitä, mutta tässä niiden venäläisten propaganda ei oikein toimi. Sitten taas ukrainalaisten videot on tämmöisiä, kuka on nähnyt Bayraktar-videon? Aivan loistava. Siis kertosäkeessähän räjähtelee venäläisiä vaunuja sun muuta, ja siinä laulussa kerrotaan, miten idästä tuli nämä lampaat teurastettavaksi ja niin edelleen. Eli nämä osaa tosi hyvin nämä ukrainalaisten homman, johtuen muun muassa siitä, että se Selenskin ympärillä oleva porukka on mediaporukka. Tämä Ukraina rupesi muokkaamaan tätä informaatiotilaa jo reilu vuosi sitten, eli tuon Medvedchukin kanavat, joka on Putinin kaveri
ja jo Putin on sen tyttären kummi ja niin edelleen. Ne on tosi hyviä kavereita. Medvedchuk on ikään kuin Putinin edustaja ollut tuolla Ukrainassa, niin näitä Medvedchukin kanavia ruvettiin sulkemaan jo reilu vuosi sitten. Ja tämä on hassua, kun toi Zelenski veti näitä kanavia kiinni, EU ja G7 kritisoi, että eihän näin saa tehdä. Tämä on sananvapauden rajoittamista, vaikka Ukraina sanoi, että tässä ollaan menossa kohti kriisiä, nämä pitää laittaa nämä kanavat kiinni. Ja sitten FSB yritti muokata sitä operaatiotilaa niin, että niillä oli siis noin 150 operaatioupseeria, joiden tehtävänä oli lahjoa Ukrainan hallinnon eri portaissa olevia ihmisiä, ja ne käytti miljardeja dollareita siihen. Ideana oli siis se, että kun venäläiset hyökkää, niin siellä ei kukaan laita vastaan. Kaikki on venäläisten puolella ja ne kaataa Ukrainan hallituksen. No nyt kävikin sitten sillä tavalla, että nämä FSBn pojat tyypilliseen venäläisen tapaan eivät lahjonneetkaan paljonkaan porukkaa, vaan laittoi nämä rahat omaan taskuun ja kertovaa esimerkiksi, että kaikki on lahjottu. Ja se on yksi syy, minkä takia se hyökkäys meni vähän poskelleen. Ja sitten nythän sitten, kun leivottiin etsimään syyllisen tämä FSB 5. direktoraatti, joka hoitaa ulkomaantiedustelusta ja tästä korruptiosta, tai se joka piti vuodella sitä informaatiotilaa, niin niitähän laitettiin nyt, ne pomot laitettiin, ne on Lefortova vankilassa tällä hetkellä jo, ja siellä on FSBssä muutenkin tehty puhdistuksia. Tässä on tämä porukka, joka on tehnyt tätä työtä, eli tässä on tämä Kvartal 95 telkkariporukka, eli Zelenski, kun perusti sen oman hallintonsa, niin tästä Kvartal 95 telkkariporukasta niin hyvin moni löysi paikkansa hallinnosta. Bakanov muun muassa, joka oli tämän kvartaalin lakimies, hän on SBU, eli turvallisuuspalvelun päällikkö ja niin edelleen. Ja ne osaa tuottaa tosi hyvin tätä kamaa, niin kuin näkyy. Tässä on Zelenski siellä idässä seuraamassa tilannetta. Oletteko nähnyt Putinista yhtään tämmöistä kuvaa, missä hän on tuolla miesten seassa ilman takkia? Ei ole näkynyt. Zelenskistä tulee paljon tämmöisiä kuvia. Tai sitten hän on sotasairaalassa, Resnikov, tuo puolustusministeri, on joukkojen luona tai Kiovassa. Tuolla näkyy toi patsas taustalla, voidaan tunnistaa, että se on Kiovassa ja niin edelleen. Eli ukrainalaiset osaa tosi hyvin tämän informaatiopelin. Eli ne on blokannut sen venäläisten kyvyn vaikuttaa informaatioympäristöön Ukrainassa, ja sitten ne vaikuttaa hyvin voimakkaasti itse. Mutta ei semmoisen lapsen, minun veljeni on laskuvarjääkäri, vaan tosi hyvällä niin kuin materiaalilla. Ja ne tuottaa jatkuvasti tietoa, operatiivinen update, mitä on tapahtunut rintamalla, mitkä on venäläisten tappiot. Nämä on totta kai liioiteltuja, mutta tästä kun ottaa vähän pois, niin varmaan tässä näkee sen suunnan, että mihin suuntaan ne tappiot on menossa. Ja sitten ne osaa myöskin ottaa kaiken irti, jos sanotaan rumasti, niin näistä hirmutöistä, mitä venäläiset on tehnyt. Eli ne kuvaa ne ulkolaisia paikalle, sotarikostutkintaa ja niin edelleen. Ja sitten niillä on tämmöisiä erikoisuuksia, mitä mä en missään sodassa ole koskaan nähnyt. Ne osaa tosi hyvin tämän propagandan. Maanviljelijät hinailee milloin mitäkin, venäläisiä sotakoneita. Ja sitten tämä ruski karabl iti nahui, eli venäläinen sotalaiva painu vittuun, niin tämähän on sieltä Käärmesaarelta alun perin tämä kuva, missä ne taisteli ilmeisesti loppuun asti, ainakin tarinan mukaan ne merivartijat, ja tuossa on Moskva. Ja tämä postimerkkihän tuli suunnilleen samaan aikaan painosta, kun Moskva upposi. En tiedä, oliko sattumaa vai ei, mutta siis tämä ei ole se Moskvaan upotuksen takia tehty alun perin tämä postimerkki, vaan näiden saaren puolustajien kunniaksi. Mutta sattuu vaan hyvin ajallisesti. Ja noi ukrainalaiset osaa tosi hyvin tämän psykologisen sodankäynnin. Tai tässä on keskellä on kansanedustaja, ja tuolla näytetään tuommoista, vähän niin kuin Suomi Neuvostoliitto mittakaavaa näytetään ihmisille. Eli ne suuntaa osan tuosta propagandastaan myöskin länteen. Ja sitten on näitä sankariäjiä, tämä Kiovan haukka vai mikä sen oli, joka itse asiassa olikin joku videopeli. Mutta joka tapauksessa niin ne antoi ymmärtää, että me taistellaan hienosti ja niin edelleen. Ja sitten miten ne osaa vedota länteen, me halutaan lentokoneita. Nythän on se MiG-29, ne haluaisi ne MiG-29 sieltä Puolasta, Slovakiasta ja niin edelleen. Niin ne kovasti nyt vetoaa niihin, antakaa meille hävittäjiä. Ne on tosi hyvin tässä informaation vaikuttamisessa. Tässä on Miss Ukraina. Miss Ukraina taistelee siellä.
venäläisiä vastaan. Tosta vaan. Ja sitten jos venäläisiä saadaan kiinni, ne saa ruokaa, ne saa ottaa kotiin ja niin edelleen. Eli ukrainalaiset saa tosi hyvin tämän informaatiosodan käynnin. Plus sitten se, että Anonymous on lähtenyt ukrainalaisten puolelle. Anonymoushan korkkasi noita Kremlin servereitä, ne sai kaikki FSBn nimilistat, ne sai nimilistat näistä joukoista, eli ukrainalaisilla on kyky tuottaa nettiin esimerkiksi sen 64. moottorin jalkaväkiprikaatin nimilistat, jotka oli siellä Butšassa, niiden teurasti niitä ihmisiä. Se on, kaikki löytyy netistä. Eli ukrainalaiset toimii tosi hienosti tässä, ja Anonymous on siirtynyt ukrainalaisten puolelle tässä sodassa vielä. Eli tämä informaatiosota on niin kuin 6-0 Ukrainalle. Tämä informaation vaikuttaminen, informaatiosota. Hyvä. Tässä oli tämä mun esitys.